Päivi lähtee kertomaan meille nimenomaan näistä muista rahoitusmahdollisuuksista. Ja meillä on täällä salin toisella seinällä tuommoinen hämärä kartta, eli tuota karttaa tullaan tässä loppuaamupäivän aikaan käymään läpi. Mutta Päivi, ole hyvä. Kiitos, kiitos. No niin, oikein erinomaisen hienoa aamua kaikille. Ai kauheeta, anteeksi. Mä tapana hortoilla, kun puhun, mutta istu en. Mutta jos tässä pysyy, niin hyvä on. Vetäisi sitten aina liekkäyttä. Niin, oli sanomista hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa EU:n ja lisäyksenä myös Pohjoismaiden ministerineuvoston rahoituksen pariin tässä tälle aamulle. Tuota tuijotussa sanoi, että firman nimi on kauhea, mutta onneksi oma nimi on semmoinen, että noin 300 täyskaumaa löytyy Suomesta. Jos käytte LinkedInissä, niin ei heti se ensimmäinen päivikorhonen varmasti, että ole juuri hän. Tuota, aihe on ihan hankalan kuulonen ja nimikekki on hankalan kuulonen, tämmöinen kuin EU-rahoitusasiantuntija. Tähän minä tietysti olen muutenkin kuin omasta mielestäni EU-rahoitusasiantuntija, mutta en puhu EU:ta enkä näytä EU:ta enkä kuulosta rahoitukseltakaan niin normaalissa tilanteessa kovinkaan paljon. Ihan sen takia, koska nämä asiat on tarpeeksi tankeita ja vaivalloisia ilman turhan päivästä pönöttämistäkin. Niin otetaan tässä nyt semmoinen, että tämä ei ole röntgenkuvaustilanne, täällä saa hengittää, että relax. Eikä kenenkään tarvitse olla semmoisessa tietämisen tilassa. En minäkään tiedä näistä asioista vielä varmaan, kun no, riittävästi tiedän, mutta en ihan ulkolukuna kaikkea, vaikka olen 20 vuotta alalla ollut ja tehnyt töitä. Eli ei kannata kenenkään niin kuin tuntea huolta siitä, että miksi minä en tiedä tätä ja onko tämä asia vaikea. Ei nämä asiat ole vaikeita ja asiat on ylipäätään helppoja, kun ne osaa. Ja tässä tänä päivänä rakennetaan tätä ehkä joillekuille teille uudenlaista rahoitusinstrumenttitietämystä. Ehkä joillekin tämä on niin kuin maitolämmitystä, eli vanhan kertausta. Ja joillekin voi olla sille, että eihän tässä ole meille mitään. Eli teillä on nyt mahdollisuutena tutustua aivan uuteen asiaan. Joko katsoa siitä, että mitä tämä on suhteessa siihen, mitä minä kerron, mitä te aikaisemmin tiedätte. Tai sitten ajatella niin, että ei tässä ole meille mitään, mutta laittakaa kuitenkin jonnekin sienimöön tai hyllylle tämä asia. Koska nämä on varmaan kaikki niissäkin semmoista juttua, että ei nämä tänä päivänä teillä lähde liikkeelle. Eikä saa lähteä. Teette virhe, jos lähdette suoraan ensi puolelta rakentamaan projekteja näiden uusien asioiden päälle. Vaan laitatte sinne pohdintaan ja mietintään ja mietitte, että what's in that for us, niin kuin Lontoossa sanotaan tämä asia. Ja siellä, ketkä on jossain provinsseissa, joita minä en nyt näe, itsekin olen siellä provinssissa useimmiten, jos en ole täällä Kallion kakkoskämpällä Helsingissä jostain syystä, niin laittakaa kysymyksiä ja kommentteja. Ja niin pientä asiaa ei tässä ole, etteikö kysyä kannata. Ja sama tämä sali, niin tämä ei ole yhtään kiva, jos minä olen tässä tämmöinen aine talking head, tämmöinen monologinen dialogi. Niin sanokaa kanssa, en tiedä onko se teknisesti mahdollista, mutta toivon sen olevan. Tästä tulee paljon kivempi sinne. Että rento ja vapautunut asenne. Ihan ensimmäiseksi, ennen kuin lähden tähän kalakuvaan liikkeelle, niin tehdään semmoinen diagnostinen testi tässä. Kuinka moni teistä on toteuttanut hankkeita, joista käytän itse aina sanaa projekti, en koskaan käytä sanaa hanke. Niin hankkeita rakennerahastorahoituksella. Ei yksikään käpälä ainakaan julkisesti tunnusta. Oli semmoista lievää ympärilleen pälylyä tässä. Kuinka moni teistä tunnistaa, että on tehnyt jotain semmoisesta otsikosta kuin Pohjoismaiden ministerineuvoston rahoitus? Ei. Kuinka moni tunnistaa tehneensä jotakin LEADER-rahoituksella? Kuinka moni tunnistaa tehneensä semmoisesta ohjelmasta kuin kansalaisten Eurooppa? Kuinka moni tunnistaa tehneensä sellaisesta kuin Lifelong Learning Program, elinikäisen oppimisen ohjelma, nykyinen Erasmus Plus? Hyvä. Nyt on teille sitten tässä jotakin.
nyt silmät ja korvat auki. Ja muistakaa kysyä, koska itse olen tehnyt niin pitkään asiantuntijana, projektikirjoittajana, komission hakemusarvioina, kotimaassa projektiarvioina, ohjelma-arvioina töitä, niin voi olla, että joskus niinku se rajapinta lipsahtaa jonnekin ei niin hyvälle tasolle, niin heti vaan poikki. Ja sitten kun mulla on vielä karjalainen puolet geeneistä ja savolaista lopuun, niin se puhehan ei taukoa, jos ei joku ymmärrä sanoa, että pyydytkö nyt vähän kuunnella, että täällä on asia. No niin, tämä oli hyvä diagnostinen testi. Tämä ei ole mitenkään yllättävä. Näinhän se just on. Eli me ollaan niin kuin totuttu elämässä semmoiseen vakiintuneeseen settiin, että meillä on tietty toimintamuoto, jossa tehdään tiettyjä operaatioita, joita rahoitetaan tietyillä resursseilla, joista osa tulee meidän niin kuin sieltä business as usual -rahoituksesta normaalin varainhankinnan kautta ja osa tulee sitten jonkin tyyppiseen muuhun yleensä kehittämispainotteiseen toimintaan avustuksena, tukena ja projektirahoituksena. Ja sitten tämä viimeksi mainittu, niin me mennään yleensä niitä kanavia pitkin, jotka on meille tuttuja ja tiedossa olevia. Ja tuossa hyvin sanoit, että nyt on tämä loistava asia, että eri rahoittajat olette ruvenneet pitämään yhteydenpitoa, niin nythän myös tämä ystävämme EU, kun hän on niin viisas, niin hän tavallaan myös pakottaa meitä tähän avaamaan ikkunoita toimijoille yhteiskunnan eri rakenteissa, tuomaan tätä rahoituskalaa, merta, myös niille toimijoille, joille se on tähän asti ollut vieras. Et nyt voin sanoa, että eletään rahastokaudella, kun meillä puhutaan rahastokausista tai rahoitusohjelmakausista, niin kaikista parasta mahdollista rahoituskautta. Ohjelmat on yksinkertaistuneita, hallinto on pääpiirteissään yksinkertaistumpaa, rahoitusmallit on toimia myönteisempiä niin, että suurissa osassa meille lähirahassakin niin on tämmöiset ennakkomaksatukset ja etukäteispainotetut maksatukset ja nopeammat käsittelymenetelmät käytössä. Ja sillä tavalla niin se, jos olette niin kuin saanut semmoista virheellistä informaatiota, että EU-rahoitus on jotenkin kamalan vastenmielistä ja tympeitä ja ankeita ja se on pelkkää hallinnointia, niin siellä nimenomaan siis se viesti, että kun sen osaa, niin elämä on helppoa, pitää tässä paikkansa. Ja nyt on kyllä kaikki se tehty siitä, että EU-kansalaiset voisivat sitten tehdä mahdollisimman vaikuttavaa ja hyvää toimintaa ilman sitä, että hallinto asettuu siinä esteeksi. Niin näillä kannustavilla sanoilla minä rohkaisen teitä heti alkuun. No niin, tuossa kun diagnoosissa testissä kysyin, että oliko ne nimet tuttuja, niin ei ollut. Tässä on sitten tämmöinen EUn rahoitusmeri, nyt keskityn EUn tässä alussa ja sitten ihan hänellä tulossa ministerineuvosto, kun se on eri laari. Se on eri kaukalo kokonaan sitten, missä käydään. Tässä on tämä EU-rahoitusmeri, niin tämä toinen tämmöinen diagnostinen kysymys. Paljonko arvelet, että EU:ssa näitä rahoitusohjelmia löytyvän? Tässä on joitakin. Arvotaan 0,5 kiloa Kostariikkaa vasta näiden kestävän. No, joku lotto. 50, 100, 150, 200, yli 300 oli ensimmäinen arvaus, pannaanko paremmaksi tästä, yli vai ali? Pyytykö kaikki 300? 1300 on toinen raja. No ennen vanhaa mulla oli semmoinen, niin kuin lääkäreillä on farmakka, mulla oli semmoinen EU-ohjelmaopas, jossa oli noin 427. Nyt uudella ohjelmakaudella siellä on noin 450. Ja tämän haluan teille sanoa siksi, että kun tänä päivänä minulla on esimerkiksi rajattu määrä tietyin perustein, olen kaivannut teille ohjelmia esille, niin älkää lähtekö käyttämään aikanne siihen, että otatte kaikki mahdolliset ohjelmat läpikäytäväksi esimerkiksi komission ohjelmaportaalista, jos semmoinen teille nyt tietoinen tulee. Siinä saa kyllä aikansa kulumaan ihan ratkaisesti vaikka koko organisaatio, mutta se hyöty jää sangen laihaksi. Koska tosiasiassa niin jotkut, kun tuolla ajatellaan, että te olette nyt tämä kalastaja täällä laiturin nokassa, niin jotkut kalat on vaan teille sopimattomia. Ne on fugu, pallokala, ne ottaa melkein ei nyt henki pois, mutta erittäin huono vointi tulee, koska niillä tehdään erityyppisiä asioita, mitkä on teille luontaisia. Tai sitten siellä on semmoinen se koostumus, se reseptiikka, että siellä joko ei toimi se rahoitusmalli, tai sitten siellä ei toimi ne toiminnot tai metodit, tai henkilöiden osaaminen tai organisaatiokyvykkyys, tämmöiset perusasiat, että vaikka te saisitte sen jättikalaa hilattua tuohon laiturin nokkaan, niin se märkänisi käsiin, koska se ei ole hyvä kala. Siitä on enemmän vahinkoa kuin hyötyä.
Sitten taas täällä meressä on paljon pieniä kaloja, jotka on erittäin hyviä, mutta kun on siellä lauman alla, tai miksi parvikaisen on kalastuskielellä, niin niistä ei sitten paljon puhuta, kun on monen mielestä epäkiinnostavia, kun niissä on pienet rahat ja ne ei ole isoja, mutta yleensä ne on aika hyviä semmoiselle kalastajalle, joka on ihan pintaonnella tähän asti kalastellut. Eli ei ole niin kuin varustautunut marlinia vetämään tuolla Maderan vesillä, vaan on aina niin kuin mökkilaiturilta tälleen Esson 2 euron ongella ottanut, mitä on saanut. Ja nämä on niitä kaloja, joista mainitsin teille esimerkinomaisesti tänään esimerkiksi kansalaiset Euroopan ja Erasmus Plusan tiettyjä osia. Joten suhtautukaa hyvin varauksella semmoisiin tilanteisiin, jossa teille joku 3 kopeekan konsultti tulee kertomaan, että nyt on Euroopan rahaa joka paikassa ja siitä vaan hakemaan. Ja koska siinä on riskinä se, että kala voi tulla, mutta se hyöty siitä kalasta on olematon ja kalastuksen hintalappu jääti vielä niin kuin itsellensä. Mutta tuntien tämä kalamereen, niin kuin vanha 70-luvun tietoisko sanoi, että tiedä mihin hyppää, niin siellä pärjää erittäin hyvin. Ja voin tämän kokemusta sanoa, koska tuota on vanha aikaan, kun oli Iqbal-yhteisaloitteita, jälppinyt järjestötoimijoita Iqbaleihin mukaan, joka oli iso, tosi iso kala Euroopan meressä ja he menestyivät siellä hyvin ja on nähnyt, miten pienistä esimerkiksi just Erasmus- ja kansalaisten Eurooppa-tyyppisestä rahoituksesta saadaan paras hyöty pienistä toimijoista tai leader-tyyppisestä aloitteesta, johon rohkeasti lähdetään mukaan. Mutta niin, tolkku kaikessa. Tällä sanalla minä. Onko tästä kalamerestä jotakin kysymystä? Tässä on kaloista. No seuraava kuva meillä on sitten merikartta. Ja tämä on tämä Eurooppa-rahoituskartta, mikä on tuolla seinällä. Tämä on se merestä otettuja osia, jonka mukaan voi lähteä navigoimaan. Ja tänä aamuna minua suoraan sanottuna ihan, vaikka on niin kuin alan asiantuntija, niin hirvitti, kun mentiin kovaa ja korkealta ja lähdettiin esimerkiksi ESR-ohjelmaa suoraan sisältä paloista liikkeelle. Ja minun on hirveän vaikea sillä tavalla aina päästä asioihin, johtuen siitä, että meidän koulujärjestelmä on deduktiivinen. Meille opetetaan, että ensin katsotaan kokonaisuus ja sitten sisältä yksityiskohtia. Kun taas esimerkiksi Etelä-Euroopan maissa on induktiivinen koulu- ja oppimisjärjestelmä, ensin opitellaan detaljeja ja niistä rakennetaan yleistyksiä. Siksi esimerkiksi kansainvälisissä projekteissa on joskus haasteita, kun toinen sanoo, että kala ja toinen sanoo, että selkäevä. Mutta tässä on tämä EU-kartta. Äsken puhuttiin alueiden kautta liitoissa, elyissä, ministeriöissä myönnettävistä meidän niin sanotusta lähirahasta. Se on tuo palikka oikealla ylhäällä. Ja täällä on meidän rakennerahaston rahaa, meidän maaseutuohjelmaa. Ja näistä minä puhun teille hetken päästä. Ja tämä palikka on teille EU-rahoituksesta sitä niin sanottua lähirahaa. Ja niin kuin eräs hyvin menestynyt bisneskollegani minua opetti, hän aina sanoi, että muista päivi, että euro otetaan sieltä, missä euro on lähimpänä. Muuten kokemattomalla eurohaku maksaa 2,80 €. Ja tämä on ihan totta, että tavallaan se vaiva ja oppi ja vääntö siihen, että jotakin irti saa, niin on joskus suhteettoman iso. Eli tämä on se ensimmäinen palikka, tämä missä lukee alueiden kautta myönnettävä. Siellä on se teille ensisijainen rahoitus aina. Näin niin kuin ihan loogisesti ajatellen. Ja siksi tätä diaesitystä seuraava rahoitusohjelma presentaatiokin alkaa ja lähtee sieltä päästä liikkeelle. Ja sinne kuuluu tuohon palikkaan muun muassa ne opetusministeriön rahat, joista kuulitte ensimmäisenä tänä aamuna. Ja sen kokonaisuuden hanskaaminen on sitten se aapisen ensimmäinen luku. Tämän alla on sitten palikka, jos lukee osin alueiden, osin komission, osin ylikansallisten sihteeristöjen kautta myönnettävät. Ai kauhean minkälaista tekstiä. Tämä on siis tosi vaikeaa. Kun sanotaan suomeksi, niin seuraava askel poispäin lähirahasta. Niin sellainen raha. Ja tänään puhun teille alueellisen yhteistyön ohjelmista. Puhun rajat ylittävän yhteistyön ohjelmista lyhyesti. Ja jos muistan, niin mainitsen valtioiden välisen yhteistyön soveltuvuutta teidän tyyppisille toimijoille.
tässä kohtaa tapahtuu muutos verraten tuohon ensimmäiseen lähirahablokkiin. Ja keskeisimmät teihin suoraan niin kuin operatiivisesti liittyvät muutokset on se, että kun täällä te toimitte nykymaailmassa kumppanuudessa alueellisten, paikallisten, seudullisten toimijoiden kanssa, esimerkiksi ESR-projekteissa, EAKR-projekteissa, LIDEL-projekteissa, ja te toimitte kehittämällä semmoista kohtaa, jotka on määritelty tietysti teidän omissa strategioissa, mutta myös teidän alueellisissa, maakunnallisissa strategioissa ja niiden painotuksissa. Toimitte suomeksi, toimitte raportoinnin ja muun yhteydenpidon suhteen suomen kielellä teitä lähinnä olevaan soveltuvaan rahoittajaviranomaiseen. Niin tässä blogissa se tein ihan operatiivinen muutos on, että yleensä rahoittaja ei ole teitä lähin ely tai maakuntaliitto. No ei se nyt ole välttämättä lähin ely nykyisinkään, missä se hallinto käsitellään, mutta anyways. Työskentelykieli on muu kuin suomi. Johtuen siitä, että siellä on yleensä minimivaatimuksena tässä. Ja sitten vielä täällä kaikki, niin se täällä on ihan samaan perheeseen. Niin se, että te teette vähintään yleensä 3 rajan ylittävän yhteistyön ohjelmisen poikkeuksia, riittää joskus 2 maata. Ja kun siellä on partnerina esimerkiksi Suomi ja Norja tai Suomi ja Viro, niin Virokkaan nykykansalaiset eivät puhu suomea, nuorempi polvi, niin vääjäämättä te teette englannistöitä. Ja silloin dokumentaatio ja raportointikin numeraalista puolta, numerot on aina sama, niin tapahtuu muulla kuin suomen kielellä. Mutta sitten se työ, kun te esimerkiksi teette jotakin teidän työpajoissa, te kehitätte uusia toimintoja, että te siellä arjessa tarvii englantia ruveta puhumaan. Et se on vaan siihen ikään kuin kommunikaatio ja byrokratian tuleva varaa. Eli täällä laajentuu jo täällä alueellisen yhteistyöohjelmissa pois meidän oman valtakunnallisen ja kielellisen territorion. Ja sama siirtyy tänne, kun on sitten vielä olemassa tämmöinen ihme, kun komissiosta myönnettävät erillisrahastorahoitukset tai erillisohjelmarahoitukset tai keskitetty ohjelmarahoitus rakkaalla lapsella useita nimiä johtuen siitä, että meillä puuttuu viralliset hyvät käännökset näille termeille. Niin sama siirtyy täällä tänne kokonaisuudessaan. Plus sillä bonuksella, että kun täällä, vaikka tämä raha on kilpailtua, onhan tämäkin raha nykyisi kilpailtua, niin tämä on vielä vähän enemmän kilpailtua. Ja täällä sitten koko Eurooppa, sen eurooppalaiset toimijat, taklaa toinen toisiansa. Ja tämä nyt on ihan hatusta vedetty, karikoitu, suuntaa antava, että jos täällä menisi läpi joka toinen, tässä menisi läpi 3. tai 4. Näissä ohjelmissa, silloin kun kilpaillaan Eurooppa-tasolla, hit rate, eli läpimenoprosentti, on 10 ja 25 välillä. Että tämä on sellainen suuntaan antava, jolloin te voitte katsoa niitä ohjelmia, kun aletaan käymään läpi, niin myös sillä tavalla, että mitä tämä vaativuus on meille ja meidän kapasiteetille. Mutta kaikki. Nyt ideana on se meidän EU:ssa, että kaikki tämä koko paletti otettaisiin käyttöön ja tultaisiin pois siitä ajatuksesta, että vain joku osa on meille hyvä. Ajateltaisiin rohkeasti ja reippaasti sitä, että missä löytyy paras kehittämisen resurssi ja siihen sopiva menetelmä siihen ongelmaan, jota me lähdetään taklaamaan. Eikä niinkään keskitytä siihen, että onko se kirjekuoren osoite ELY-keskus Mikkeli vai onko se ohjelmatoimisto jossain näissä alueellisen yhteistyön ohjelmissa vai lukeeko siinä Bryssel 100. No, nykyisinhän ne on kaikki elektronisia, että ei me kirjekuoria tarvitse kirjoitellakaan, mutta noin kuvainnollisesti. Tässä tätä jäsentelyä ja tämä kartta on sellainen kartta, jonka minä soisin olevan projekteja suunnittelevien ihmisten navigaatio paperina,
ihan kaikkinensa, koska tämä jotenkin pirstaloitu ja unohtu. No, niin kuin näette, että no ei tässä nyt ole 450 ohjelmaa, että mitä tuolla tavalla sanot. Tämä on vain esimerkinomaisia poimintoja mahdollisesti soveltuvista ohjelmista tai meidän näytepalikka. Se, että mitä esimerkiksi tänne tulisi tai tänne tai tuohon, niin sen takia sitten jokainen se oma täpyytyksensä. Kun on sanonut, että tämä on nyt Euroopassa akuutti asia, ajatellaan näin, niin täytyy vähän niin kuin viisastella ja sanoa, että se johtuu siitä, että kun me täytäntöön pannaan kaikilla EU-rahoitusohjelmilla Eurooppa 2020-strategiaa ja sen tavoitteita, joka tarkoittaa sitä, että kaikki eurooppalainen rahoitus, joka laitetaan tai kiinnitetään projektimuodoisen kehittämiseen, sen pitää loppupeleissä, sillä on löydyttävä perustelu sieltä Eurooppa 2020-strategiassa, jossa isoja kohtia on ikääntymiset kysymykset, marginalisoitumisen ehkäisy, työllistymisen, työvoiman käytettävyyden lisääminen Euroopassa, ja nämä liittyvät tähän talous- ja kilpailukykyyn ajatukseen loppupeleissä. Hyvin puhtaasti. Joo. Tästä kohti kysymyksiä, kommentteja. Eikö ole hienoa? Niin. Hirveen yksinkertaista. Nyt en jatka, jos sitten kysyy jotakin. Tai kommentoi. Vaikka fiilispohjalta, miltä tuntui tässä kohti. Tämä maakuntakin kommentoi. No, maakunnasta ei tullut muuta kommenttia, mutta kun siihen arvaus, että montako rahoitusohjelmaa on. Paljonko maakunta arvasi? Maakunta arvasi 277. No, maakunnalle menisi puoli tuloa poista riittää. No niin, eli maakunta laitetaan tuolla 277. Joo, joku, joka on sen manuskan näin. Niin, nyt ilmoittaa tänne, mihin osoitteeseen sen puoli tuloa poista. Joo, ja onko vaalea pahtanut vai tumma? Järjestävä urheiluseura tarjoaa. Onko tältä puolelta? Ainakin itsellä tuo merikartta jo oli selkeyttävä tai hyvä avaus. Joo. Ja sitten kotiläksy on se, että esimerkiksi niistä ohjelmista, joita katsotaan ja on kirjoittanut teille sellaisen työpaperin, jonka saatte vapaaseen, mutta ei kaupalliseen käyttöön, niin voitte sitten kiinnittää siihen omaan karttaanne seinälle omat ohjelmat. Hyvä. No niin, kun olen sanonut, että itse kartan sana on hanke, niin mistä karttaa sitten Euroopan unionikin nimenomaan siellä rajat ylittävä yhteistyöohjelmissa ja eurooppalaisissa keskitetyissä ohjelmissa. Siellä on vain yksi sana ja se on nimeltään projekti. Ja se tarkoittaa sitä, että Euroopan unionihan olettaa, että me taklataan näitä eurooppalaisia ongelmia aidoilla projekteilla. Jolloin aito projekti tarkoittaa, että me hyväksytään ja tunnistetaan, että mitä projektilla terminä tarkoittaa. Ja tämä ei ole projektikoulutus, niin en lähde tätä jauhamaan kovin pitkälle, mutta meidän on ihan kertakaikkisesti unohdettava ajatus, että kysymys on rahan hausta. Vaan se on projektinimisen instrumentin käyttämisestä ohjelmarahoituksen osa tavoitteiden saavuttamisessa projektimuodossa. Ja projekti on sellainen, että projekti on EU:lla käytössä, koska uudistaminen luo projektin käyttö työmuotona on aina riski. Se on riskienhallinnan työkalu, ja sitten sillä haetaan myös osuvuutta, eli mitattavuutta. Ja kun nyt vanhassa maailmassa ollaan jotenkin totuttu se, että projekti on yhtä kuin tekemistä, ja tekeminen on sama kuin koulutus tai seminaari tai web-sivun laatiminen tai postikorttikampanja, ja se on yhtä kuin projekti, niin nytten, ja nimenomaan tällä ohjelmakaudella, johon OKM-luvujakin aamulla jo viittasi, niin pitää pystyä demonstroimaan muutos. Eli miten mennään kohti sitä parantunutta asiantilaa? Mikä muuttuu? Ja voi se muuttua huonompaankin. Eihän arvioinnin tarkoitus on vaan osoittaa aina, että aina vaan ihanammin ja paremmin. Vaan tämmöinen realistinen hyvä arviointi kertoo myös sen kolikon toisen puolen. Eli hyväksytte, että kyseessä on kertaluontoinen toiminta. Kertaluontoinen rahoitus. There is no such thing as a jatkoprojekti. Älkää projektoitu pysyviä toimintoja, koska ainakin tuolla EU-keskitettyjen ohjelmien evaluaattoripaneeleissa, joissa itse on istunut 15 vuotta kolmessa eri pääosastossa, niin semmoiset ammutaan alas, eikä aamukaan vielä ehtinyt koittamaan.
se piilo-opintosuunnitelma siitä, että projektoidaan joko arkista pysyvää rahan tarvetta tai luodaan esimerkiksi toiminto, joka edellyttää sähköä, kattoa, talonmiestä, eli ylläpidettävyyttä ohi projektiajan, niin älkää lähtenkö sille tielle. Se ei toimi. Et sitä kautta teidän pitää pystyä demonstroimaan, että miksi tämä on teille tarpeellinen, miksi tämä on teille strateginen, miten tämä liittyy siihen teidän organisaation perustehtävään. Ja sitten vakuuttaa vielä, että tämä on mielekäs niille 450 sieltä yhdelle poimitulle rahoituslähteelle. Ja että te rohkenette suunnitella kunnolla, niin se on aikaa vietää. Se on tietysti omanlaista osaamista ja yksi osa sitä hyvää suunnittelua on tuntea just nämä rahoituselementit, rahoitusohjelmat ja rahoitusinstrumentit niin, että te ette tee elämää sitten vahingossa vaikeimmaksi, kun on välttämätöntä. Uskaltakaa rajata. Taas evaluaattori, hakemusevaluaattori kokemuksella sanon, että nyt on markkina auki niille, jotka eivät ole tämmöisiä pirkka, keskiruskeja, kasvitakennyliä, vansaas, fit all, koska se ei istu koskaan kellekään, se hankaa ja valuu aina. Vaan uskaltakaa tehdä tarkkoja, eksakteja, mitattavissa olevia, jotka tietää, mistä se alkaa ja ne indikoi, mitä on tapahtunut muutoksena, kun ne päättyy. Älkääkä jättäkö, varsinkin kun lähdette sitten alueellisen yhteistyöohjelmiin ja keskitettyihin ohjelmiin, niin sitä takaporttia auki, että kun se rahoittaja leikkaa ja rahoittaja sanoo, mikä on liikaa, ei sano. Jos ei se tyydy siihen teidän esittämään esitykseen, niin se sanoo, että sori Nordea ei rahoita minkään osuuspankkiin tai tuonne Handelsbankkiin tai jonnekin. Sitä tajalla ihan olemassa. Mitattavat tavoitteet, kunnolla resurssoitu, eli jos teillä on ihan kassa tyhjä nyt, niin nämä rahoitukset ei toimi. Nämä vaatii sen perustoiminnan pyörittämisen kyvykkyyden, kun on aina jonkun erityisen kehittämiskohdan, jota te kehittäisitte muutenkin, se on teille strategisesti määritelty kohde, sen osa rahoitettavuutta. Ei niinkään, että se on niin kuin köyhän kunnan ESR-projekti, että sillä maksetaan vapaa-aikasihteerin palkka, mutta sitten ei varsinaisen projektin jääkään mitään. Tämä ei viitannut mihinkään kuntatoimijan kategoriaan tai kenttään eikä köyhiin kuntiin, mutta viitannut kuitenkin. Että näin on nähnyt käynyt. Sitten se, että johtaminen vaatii näissä, mistä tänään puhutaan, niin projektijohtamisen osaamista. Ei vaan niiden operaatioiden toteuttamisen osaamista, että osataan järjestää työtä ja osataan järjestää seminaaria, vaan ihan oikeasti viedä läpi se projekti systemaattisesti ja hyvin. Ja hyvä syy se, että tässä muuttuu joku koko ajan. Me ollaan muuttamassa. Itse asiassa tämä on revolutionia nämä EU-ohjelmat, kun niitä lukee oikein. Ne on todella vallankumouksellisia. Me ollaan vaan liian hallintoalamaiseksi itsemme nöyrineitä niin, että me ei lähettäisi edes sieltä In the Spirit of Program, eli aidosti ohjelman hengistä edes liikkeelle. Esimerkiksi meidän kansallinen yhtenäinen tai yhteinen rakennerahastoasiakirja, niin sen johdantoteksti ja perustelu on semmoinen, että niinku hallelujaa ja ihan niinku hurmoksessa sitä voi lukea, jos sen toimii se, että mitä kaikkea meille annetaan lupaa tehdä. Mutta me mennään itse vähän liian alas aina joskus. Eli tämmöinen, kun projektoidaan näistä rahoista tai ylipäätään lähdetään tekemään tilapäisellä ulkoisella resurssilla investointiluontoista toimintaa, eli tekemään jotain uutta, kehittämään ja uudistamaan, niin muistakaa vielä nämä asiat aina teidän johdon päätettäväksi. Päättäjien pöytä ja mielellään omistajille ja ylläpitäjille silloin, kun teidän riskit kasvaa. Eli riskit kasvaa silloin, mitä etemmäksi te lähdette sitä rahaa hakemaan ja mitä tuntemattomampi se instrumentti teille on. Jos te olette tehneet tähän asti vaan pelkästään rahiksella ja te menette vaikka kansalaisten Eurooppa-rahoitukseen, niin se on niin iso toimintakulttuurimuutos, että se pitää käydä päätettämässä ylimmän johdon pöydässä. Ja tämän sanon ihan siksi, koska minua yleensä kutsutaan paikalle, kun mökki on palannut kivijalkaan tai palaamassa näistä syistä, eikä silloin, kun näitä päätöksiä pohditaan ja mietitään, että olisiko tämä hyvä vai huono. Eli kysytään, että mitä tämä on, mitä te olette tekemässä, mihin te sitä pyrkkaa oikeasti tarvitte. Olkaa ihan raatorehellisiä. Jos on sitä perustoimintaa, niin silloin mä ei käy, mistä minä puhun nyt. Missä tätä tehdään ja missä te haluatte toteuttaa paikallisesti, alueellisesti, valtakunnallisesti, parin EU-maan kanssa vai laajoissa eurooppalaisissa kumppaneissa. Onko aika juuri nyt?
älkää antautuko ohjautuvaksi hakukuulutuksille. Ohjelmat on yleensä 7-vuotisia. Pohjoismaiden ministerineuvoston rahoituksen poikkeuksia, ne on pääosin lyhyempiä. Ei haittaa, jos te ette ehdi esimerkiksi johonkin marraskuun 7. päivän haun umpeutumiseen, jos te näette lokakuun 10. päivän sen haun. Te olette auttamattomasti myöhässä. Calm down. Se ohjelma on siellä edelleen. Ensin mietitte hyviä projekteja ja sitten katsotte niihin sopivan rahoituksen, ettekä ole reaktiivisia johonkin hakuilmoitukseen, mitä te näette. Ja mitä etemmäksi te lähdette sieltä oikea ylälohko, oikea alalohko ja vasen puolisko, sen enemmän te tarvitte aikaa ja malttia ja itse hiilintää. Ja sitten vielä sitten, kun menette sinne eurooppalaiseen kenttään, ja sieltä alkaa tulla sitten kutsu, tule kumppaniksi meidän projektiin. Viikko deadline, tule, last call to partners, äkkä ikinä lähtee. Siinä on joku systeeminen vika silloin siinä projektissa. Eli malttakaa, miettää. Ja sitten ketkä, kenelle, miksi, niin tuo miksi-kysymys on juuri se kysymys, joka sitten organisaation johto päättää. Mutta niin, että se tieto tulee sieltä, jotka operatiivisia toimivat. Mistä tietää, niin siihen liittyy tieto näistä ohjelmista ja rahoitettavuudesta ja niiden mahdollisuuksista ja rajoituksista. Ja pientä osviittaa saatte tänä päivänä, mutta se on sitten ihan uusi opintokerhon paikka, kun te lähdette johonkin vakavamielisesti johonkin näistä ohjelmista mukaan. Ja mitä maksaa? Ja muistakaa, että ne maksaa aina. Tämä on aina, niin kuin sanoin, niin investointityyppisen toiminnan osarahoitusta EU-veronmaksajien rahoilla. Ei koskaan 100% rahoitusta. Ja vaikka joku ohjelma lupasi teille 100%, niin se maksaa aina enemmän kuin 100%. Että ei kannata niin kuin unelmoida jostakin sellaisesta voittoa tuottavasta tai edes plus-minus-nolla tulokseen johtavasta. Tällä puheella, mutta siitä huolimatta näissä on potentiaalia. Kun katsotaan tätä merikarttaa, joka tuolla on, niin teille on hyvin tärkeää oppia sieltä poimimaan esimerkiksi sellaiset asiat, että minkä tyyppisiä projekteja kukainenkin niistä rahoittaa. Eli kun katsotaan, että voidaan miettiä, että joissakin rahoitetaan kehittämisprojekteja, jotkut on selkeästi TKI:tä. Siellä tehdään joku hitchtaki tai kaupallistetaan innovaatiota. Jotkut on demonstraatioita rahoittavia. Jotkut on selkeästi koulutusta tai koulutusmateriaalituotantoa, koulutusohjelmien tuotantoa. Sitten on esiselvityksiä, liikkuvuutta, verkostoja, valmiita projektien levittämistä. Niin, että olette hyvin tietoisia siitä, että mihin te hyppäätte. Joskus on nähnyt niin, että on esimerkiksi valmisteltu aivan loistava teksti ja hieno rahoitushakemus, mutta se ei ollenkaan ole niitä toimintoja, joita se kyseinen ohjelma rahoittaa. Tai hyvin kaukaa liippaavasti. Ja sen saa väkivallalla kyllä toki sinne työnnettyä, joskus jopa klangaamankin hyvältä. Mutta se ei ole se idea. Eli tämä on teidän seuraava pohtiminen tuon kartan päälle. Että mikä on se teidän tyyppi? Älkää vaan täytykö johonkin TKI-tutkimusprojektiin partnerina, jos ei se ole teidän luontaista ja semmoista, mitä te tarvitte tai missä te tunnette, että haluatte olla. Mutta menkää ihmeessä semmoiseen, joka tuntuu, että tämä on meille se juttu, mitä me nyt halutaan tehdä. Ja samoin miettikää niin päin, että mikä se teidän grande idea on? Mitä te tarvitte? Mitä te haluatte? Ei niin päin, niin kuin sanoin, että nyt me huomaatte, että tuolla on hakukuulutus tämmöisestä eurooppalaisesta rahasta ja tähän me mennään. Vai miettikää se teille. Et mikä se on? Jos teillä on kehittämistarve vaikka tämmöinen teema kuin vammaisiin hoitolaitoksissa kohdistuvan seksuaalisen hyväksikäytön torjunta, jota teillä ei ole, mutta se nyt on tässä esimerkkinä. Niin tämä on esimerkiksi aihe, johon löytyy monta rahoitusohjelmaa. Siellä löytyy lähirahoista, meidän rakennerahastoista. Ihan varmasti jotakin kulmaa, mistä ottaa kiinni. Siellä löytyy Horisontti 2020 tutkimuspuiteohjelmasta, jos tutkimusta tarvii. Siellä löytyy Erasmus Plusasta, jos tarvii opetusmenetelmiä, didaktiikkaa, opetusmateriaalia, etc. Eli samaan asiaan voidaan myös vetsätä tuolta monta eri rahoitusnimikettä, jolloin teidän täytyy niin kuin kypsyttää sitä ideaa aika pitkälle, eikä sen ensimmäisen suhteellisen vielä embryo-vaiheessa olevan idean kautta hyötätä sinne rahoituspohjaan. Tätä yleensä ei malteta kovin hyvästi tehdä. Ja muistakaa aina, että
projekti ja sitä kautta saatava se investoinnin osarahoitus, niin se on väline teidän paremman toiminnan ja paremman toiminnan laadun aikaansaamiseksi. Ei itsessään mikään itseisarvo. Ja kammoksi on semmoisia useimmiten aika suuria organisaatioita, suuria julkisia organisaatioita, jotka presentoi mulle itseänsä, että meillä on projektisalkussa näin ja näin ja näin monta sattaa eri kustannuspaikkaa, eri projekteja, näin ja näin monta 10 miljoonaa projektia siellä sisällä. Niin kuitenkin Euroopan rahan suhteen me ollaan kaikki palvelutehtävissä. Me ollaan aina niin kuin alamaisia siinä, että me ollaan yhteiskunnan palvelutehtävässä sillä rahalla, joka meille tulee. Se ei ole siis meidän rahaa ikinä. Eli tavoitteet ja niiden kirkastaminen sitä varten. Älkää menkö semmoiseen kikkailuun. Tässä on esimerkiksi tämmöinen innovatiivinen lähestyminen, teknologian ratkaisu. Älkää tehkö luonnottomia asioita, tehkää vaan luonnollisia asioita ja järkeviä. Tämä on varmasti hauska innovaatio, mutta en tiedä. Hakekaa vaan sellaiseen, mikä kehittää sitten muutenkin. Ei tekemällä tehtyihin tarpeisiin, ei kannata semmoiset, että avainsanat poimitte jostain hakuohjelmasta tai hakukuulutuksesta. Miettikää maltilla, onko se juuri nyt, vai menikö se hetki, vai onko se 3 vuoden päästä. Miettikää osaaminen, josta on puhunut, miettikää rooli, missä te olette, otatteko te koko roskan hoitaaksenne vai otteko te pienempänä kumppanilla. Tämä on teille tuttu juttu. Muistakaa, miten tärkeää on verkostoa lähellä ja sitten verkostoa kauemmaksi. Muistakaa, että tavoite ratkaisee sen rahoitettavuuden, ei se, että onko kassassa nyt meillä rahaa vai ei. Painotan tätä, että talous on oltava kunnossa. Olen nähnyt, miten käy, jos talous ei ole kunnossa. Siitä tulee sitä hölmöläisen peiton jatkintaa, että jalkakappale leikataan ja sitten yläkappale ja aina on jäässä joko olkapää tai varpaa. Ja sitten maltilla näihin myös dokumentteihin, että ei ole semmoisia, että olen kuullut ja jokuhan sanoi, vaan rakastakaa sitä yksinkertaista byrokratiaa, joka näissä on. Se on meidän puolesta olemassa se byrokratia. Ja aina vahva katse tulevaisuuteen. Uskaltakaa puhua tulevaisuutta ja miltä näyttää, kun tämä on tehty. Siis kaikkien pointti ei ole se ikinä, että sanotte, meillä on 3-vuotinen Euroopan sosiaalirahan rahaston rahoittama projekti ja logo on graafisen ohjeen mukainen. Couldn't care less, vaan puhukaa siitä tulevaisuudesta, mitä on saatu aikaan, kun tämä on tehty. Eli puhukaa aina sitä tavoite, niin silloin se on mielenkiintoista. Tämä oli tämä introitusosio nyt teille. Sitten seuraavan ajanjakson käytän näiden yksittäisten ohjelmien hyvin pintapuoliseen esittelyyn teille. Lähinnä niin, että teille jää ainakin ohjelmien nimiä ja sitten olen koonnut siihen dokumenttiin tiettyjä perusasioita, esimerkiksi rahoitettavia sisältöjä, toimintoja, yhteystiedot on kaikista löytyy, mistä löytää lisätietoa ohjelmapettisivun yhteyshenkilöiden yhteystiedot, jos ihan henkilötasolla niitä on löytänyt. Ja siitä jatkan sitten tauon jälkeen. Nyt on siis 5 minuuttia. 10. Joo. Että niin kuin minä äsken oli se, että puhun 5 minuuttia. Minä 15. Ai, se oli 15. No sittenpä lähdetään sillä tavalla, että mennäänkin tästä suoraan eteenpäin. Ei ole asia, ei ole mitään pahaa makua härpikäisen piimässä, niin kuin savolainen mummoni sanoi eläessä. Että